Onpa kiva sää. No niinpä. Pitäisikö vaihtaa jo suuntaa? Mennään vielä. Okei. Muistatko sen jutun? Minkä jutun? Sen kun se heppa tippui sinne jäihin. Joo, muistan. No mites se menikään? Kylmää. No onneksi teillä eikö mulla? Tuija Felix, ei jaksais odottaa. Noniin, tulkaas jo. Pitäis päästä maihin. Miksei vaan menty tuota kautta? Ihanaa. Vihdoin maissa. Hinakkaa. Vihdoin mäkillä on maissa. Ei. Vihdoinkin mäki on täällä. No ehkä mäkin sitten tuun. Moika muut, mekin päästiin vihdoinkin. Kato moro Kapuu. Meillä on vielä 2 henkilöä tuolla tulemat. Juu. Mitäs ne ei tuukaan? No sitten odotellaan varmaan vuosi. Mä en jaksa. Niin, olin sanomassa tuossa äsken, että tai 2. No niin, kulta. Nyt pitäis mennä. Meneekö äitieko? Joo, sit kun mä näen, että se jää on tarpeeksi vahvaa, niin mäkin uskallan mennä. Kun sä oot varmaan aika painava. Eikö se oo haukkua? No, äiti menee nyt. Oho, tässä on jyrkkä mäki. Kaikki. Kaikki hyvin. Tää kestää, tää jää tosi hyvin. Voit tulla. Äiti! Nyt mä tuun! Au! Apua! Neilikka! Äiti! Auta! Kappu! Et sä voi tehdä tota! Mä ymmärrän, että sä yrität auttaa, mut et sä vaarannut omankin henkes. En mä saa enää puhua. Saanko henkaa, kun mä oon päällä, kun mä painan ainakin 500 kiloa? Joo, mä ainakin saan, kun mä oon tässä pinnalla, höhö. No ei saa. Onpa kaunis sää. Mitä tuolla tapahtuu? Mennään katsomaan. Tossa on joki, mennään sitä kautta. Joo, äkkiä, nyt. Sitten hyppy veteen vai mitä Aaron? No siellä lähti. No niin, vanha whisper. Apua! Oliks tässä mitään järkeä? Hei! Haloo! Tule ylös! No mä tuli. Ne on tuolla päin. Pitäisikö soittaa kaivurit? No joo, pitää soittaa. Lähdetään uimaan ja soitetaan samalla. Tullaan tähän soittamaan silti. Mutta joo, nyt soitetaan. Moi! Tuolla on jotain hevosia, ne on päässyt varmaan vapaaksi ja ne ei pääse tuolta vedestä ylös, niin tarvittaisiin teidän apua. Auttamaan, kun me ei oikein pystytä nyt menemään, kun me ollaan kävellä täällä, niin jos te pystyisitte menemään. Juu, voidaan Se oli vähän syvemmin kuin mä ajattelin. No, ehkä meidän pitää vaan tyytyä lopputulokseen. Täällä vissiin tarvittiin apua. No, me oltais kyllä itse voitu hoitaa, mut kun toi tyymä jää, se rikkoutuu! Joo, me otetaan tää nyt nopea täältä vaan. Nyt, kyllä tää tästä sitten. No niin, siinä ois. Eipä mitään. Ja hyvää päivän jatkoa. Me viedään täältä Varso varmaan sitten tonne. Tuutteko te sitten perässä? Kiitos. Moi Neilikka. Mä rakastan sua, vaikka sä tipuit sinne, anteeksi. Viedään tämä kyllä eläinlääkärille. Joo, kyllä se varmaan olisi paras tapa. Joo, hänellä on pieni jalkavamma. Tai ei vamma, mutta haava. Mennään. Hoho joo. Oli aikamoinen työreissu.
jälleen kerran. Kohta ollaan onneksi taas tallilla. Ja pääsen tekemään sitä samaa tyhmää salaojarempaa, minkä Jarno käski meidän tehdä. Eihän se ole tämän tallin omistaja. Idioottimaista. Mut se oli kyllä aika traaginen kohtaus silti, jos miettii. Mut onneksi me ei oltu mukaan siinä. Mut onneksi se Varsa kumminkin selvisi sieltä hengissä. Se oli No jep, se olisi ollut ihan hirveet, jos se olisi kuollut siinä. mieti, kun se oli tosi kauan siellä. Onneksi se pääsi aina joskus pinnalle ja pääsi saamaan henkeä. Koska mitä jos se olisi kuollut sinne ja sitä ei oltaisi enää ikinä saatu sieltä pois eikä sitä olisi saatu elvytettyä. No jep, se olisi ollut ihan kauheeta. Ja muistakaa kaikki, että jäälle ei saa mennä ilman aikuista, eikä mieluiten myöskään aikuisten kanssa, jos ei tiedä kuinka paksu se jää on, ettei vaan tapahdu mitään. Sillä sä et voi ikinä tietää, onko se jää kestävää. Ja myöskään älä ikinä mene hevosen kanssa. Hevonen voi vaikka nostaa takajaloilleen tai pukittaa ja se jää voi sortua. Ja siinä voi sitten käydä samalla, miten tällä kyseisellä Varsalla kävi. No älä puhu noin nyt vakavasti. No ihan sama. Joo, mut kai meidän pitää mennä kotiin. Kello on aika paljon ja mun kädet on ainakin ihan jäässä. Ja niin on varmaan ihana pikkuporskin vai mitä? Ja kaikille tiedoksi tämä tarina ei ollut tosi tarina. Tämä oli päästä keksitty. Mutta kiitos jos katsoit tänne asti ja muutenkin. Ja nähdään ensi videolla. Heippa!